Morjesta taas kaikille. Me tehdään nyt Älä naura haaste Rondon kanssa. Niin. Ja me oon saanut vettä suuhun. Meillä on tämmöiset isot tuopit. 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 Ver. Moikka vaikka mitä asiaa. Tavoittelemanne henkilö puhuu toista puhelua. Olkaa hyvä ja olkaa sulkematta puhelinta. Mutta eihän mä edes tavoitellut ketään. Minä rakastan sinua. Sä sanoo sen oikeesti. Te ootte nyt siis niinku reaalisesti #lesbians. Wow. Tuliko oikeesti vedet suusta? Tuli. Ja sit nyt me tänne altaaseen niinku syllillä kuinka paljon me ollaan niinku saatu naurattua täällä. Hei. On ehkä vähän liikaa. Niin, toi oli vähän susta. Okei, no niin. Se oli vähän semmonen... Ota tää nyt pois nopeasti. Verisasio, no niin. Tolleen. Tämmösen pieni mainos. Okei, L-Y. Ei vettä. En mä sanonut mitään salaattia. Sä syöt nyt sen, minkä sä otit siihen lautaselles. En mä ottanut, vaan sä laitoit sen. Jos toi valitus ei lopu, niin mä tulen tokanan nuijaa sun perisasas. Ei mua voi laskea Disney-prinsessaksi, koska mä en oo oikeesti prinsessa. No Disneylle riittää se, että sinä olet piirroshahmo, jolla on kuulaa ja kiljutunut sika. Ei Jukolista, tämähän on tää ihan tuttu biisi. Siis tämähän oli tää... En tiedä mitä tapahtuu, en tiedä mistä mä herään. Mutta on soitellut mun perään. Tästä kävi näin, mulla on paita väärinpäin. Niin, mä mietinkin, että mitä sama näissä kappaleissa olikaan. Mä melkein kahdun, kun ajoin mun pyörällä. Oot vähän ehkä ujo, mutta sä näytät kuitenkin nätiltä ja mua tekis mieli kuule nyt. Sano mitä? Mä tunnen. Se on niin vaikeaa. Toi siis päättyi. Niin. No kuinka toinen, mikä me yhdistää tähän klippiin, joten... Niin, ja me voidaan niinku katkaista. Ei voi joo. Eli... Valitaan nyt ihan rauhassa täällä joku asia. Me voidaan valita tätä video-osoitetta, koska ei se haittaa. Joo. Me voidaan kuitenkin vähän vaan. Joo. Otetaanko lakko? Otetaanko... Onko se matkimista, jos me otetaan vaikka tämä? On se ehkä vähän. Okei. Saaks niinku otettua silleen, että lakon ääni tai niinku Roben ääni saadaan pois ja niiden muiden? Ei se on niin... Ei se oo. Ei. Yllätän ylöspäin. Kyllä täällä on ihan... Niin. Onko se kuinka 9 minuuttia? No joo, otetaan se. Kuitenkin me voidaan... Mä tiedän seuraavan. Ootko sä kattonut tätä? Ever. Okei. Tajut! Sille paljon naurettavaa. Tuli mieleen koulussa. Niin. Ja yritetään nyt oikeesti niinku pidellä sitä vettä siellä Silleen- suussa. Niin. Pitäisikö ottaa nyt joku rangaistus tähän? Ei meillä voi tänään live. Niin jos me silleen tehdään, että joudutaan laskea suoraan. Morjesta taas pojat. Niin, Tää puhelin siis äsken sammui, joten... meillä... No niin, mut okei. Ber. Paskaan ja hyppäsi esiin vanarpaista ja poltti heidän karki ja vei tämän niitä hedoiksi. Tämä on hautausmaa, ei hotelli. Sulla on ihastuttava perse, kun hän oppii sisäisistiksi. Kun nauru tässä.
Nitro. Joo, tää on pakko jatkaa. Siis rangaistukset tulee livestä. Kumpikin joutuu rangaista vähän niin kuin itteensä. Ja se heitti mua kukkaruukuun. Se oli oikein. Sinun pitää etsiä uusi työ, koska meidän rahet on lopu. TV-pojat! Kek! No okei, tuu töihin, saat rahan. Lolo, akku on aika tyhjän. Osta tämmöset ja se, joka voittaa, niin mä panen senkaan. Ja se on 500 000 euroa. Mitä vitsi mä just kuulin? Mäkin on sisäisuroitu. No se siellä just kun on rangaistus. Tää pistää sensuroitu. Me siis ihan just vielä kun on rangaistukset livessä. Niin, Mut tää video pistää eka lataamaan. mut juu, tää video tulee kuitenkin tonne nettiin. Tää tulee ennen kuin live alkaa. Se on lupaus ainakin. No niin, ei kun vettä, beer. Hei Beir! Mennään kaljalle! Voitan aina arvajaiset. Ja niin arvaajaiset järjestettiin. Se, kuka arvaa, ketä voittaa, voittaa. Mä moitit pelin. Jätti Akulle vankilaan epäilyttävän kakun. Aku kaivoi pakotunnelin kakkulusikalla, sillä hän söi kakun sisälle vahingossa jonkun viilan. Aku kaivoi pakotunnelin suoraan Hanun kotiin, jossa häntä odotti yllätys. Oksa koivuu. Ei vittu, Rofo, setä on aika tyhmä. Löytyypäs outoja videoita. Onko meitä kuvattu salaa? Hui! Katsokaa ihan uusi blogi. Ja niin velenpojat menivät pöllimään omia rahejaan. Ja niin velenpojat olivat pöllimässä omia rahejaan. Ja niin velenpojat lähtivät pöllimästä omia rahejaan. Ja niin velenpoikojen raheja pöllivä Aku huomasi, että säästöporse on tyhjä. Beir. Okei, niin mikä sulla oli tossa sun mielestä nauhoittavaa? Mä en tiedä. Tuo Joskian tossa vaan Kun on kutiaan, se on tuolla ärsyttävältä, niin pakko on niinku sylkästä, mutta Joo. vähän vaan. Silloin kun mä sylkäsin, mä voin puhua, niin mun kuuluu plup, Blup, blup, blup. joo. Ja kesällä, kun jos Fillu pääsee meille, tai Niin, tai koko verran. Noniin. Mä taas sun puoli. niin meidän pitää vähän varmaan katsoa säätiedotuksia, ettei tule mitään ukkosta ja niin edelleen. Eli me tehdään just sitä, että mä olisin menossa niille yökyllä ja kesällä se menee 24H trampalla. Niin, mutta ei muuta kuin taas videon pari. Okei. Parisuhteeseen. Terään yhteen nyt. Minun nimeni on Paras. Asuu Parten kaupungissa.
Sitä varten paras katso tämä video. Sanoit se, että jo niin trendaava juttu oli ennen, että I play Pokemon. God damn it, bro. God damn it. God damn it, bro. God damn it, bro. God damn it. Meidän varmaan pitää videolle saada kuinka paljon me ollaan litkitty tää vettä ja syljetty tonne ja Se klippi kyllä lisätään. millähän niin kuinka paljon me ollaan täällä Syljetty sulle videolle. niin ja onko koira? Niin. Mites me saadaan nämä sylkivedet tuo viemäri avattua, että Pitkää tikkua. Kyllä pitkää tälleen. Huppasua tälleen, niin osaa saa. Se on niin älyttävää. Siis, me ei vielä avassa, mutta joo, no nyt ehkä okei, no niin, ei muuta kuin beer. Mene nukkumaan heti kun se loppuu. Mennään. Ja koe puku päälle. Kyllä. Halloween aika saatekin. Namrasia tuossa rupeat heltuuksena. Kunhan vain joku on minun. Kerja, pois heppu. Onnea taitaa täynnä reppu. Kerja on paras. Laista anteeksi. Antakaa tilaa. Rääpäle, sinä kai olet herra Käry. Hei, kunnioitusta. Tiedätkö tätä kauan ja hartaasti? Sen sai myös eräs aamuvirkki. Olen päättänyt, että uusi Pokemonini on... No, on. Upsa. Tässä on pikkuveljeni Yri. Tässä on äiti Possu. Ja tässä on isä Possu. Morjens, Jyri. Mitä hommaa? miksi sillä on kädessään? Kato. Mikä toi on? Onko se jotain, ei toi Primea ole? Mitä toi on? Mun taitaa näyttää olevan. Ja, hei, pitäisikö meidän joskus ottaa maistelu? Mutta haluatko sä ostaa ne Prime? Mulla on money. Pitäisikö me olla, ei me voida olla yhteistyössä Primen kanssa. Ei niin. Me ollaan 50. Ei pitäisikö meidän tehdä sillä, että maistaa Hei, ei juomia? Hei, nyt tää pauselle. Ei pysty. Ja beer. Ja taas klippiä uudestaan. Kissa perustaa kukkapenkin. Näistä siemenistä kasvaa kauniita kukkia. Ensin ripottelen siemenet multaan. Sitten tasoitan mullan lapiolla. Oho, missä ne ovat? Missä ne ovat? Siemenet katosivat. Merkillistä. Mitä nyt siemeniä? Se on niin lämpät, että Mikä on se? apinaua. Mikä toi on? Siis ihan just mennä puolelta rangaistuksia. Mä menisin tukehtua tähän veteen, kun mä... Se on aika semmonen... On ihan märkä, melkein märkä. Mikä toi on? Umpapa ja umpapa joo. Joku siinä... God damn it, boy. David boy. No niin, okei, vedetään tätä beeriä. Pikat vedet vaan tästä nopeasti. Joo. Nyt se jono on kadonnut. Yksilysti. Pitää kylvää toinen jono. Niin kuin äsken kerroin, minä vain ripottelen siemenet maahan. Pikkulintu syö huukkipossun kukan siemenet. Sus kuule, mene Mun vesi on loppunut. Niin, tää on ihan... Mahota. Mutta
Otetaan se ensimmäinen, se siis sieltä ylhäältä. Sitten editoidaan tää video, sit lisätään tää YouTubeen ja sit mennään kuvaamaan livestä. Eli me otetaan toinen, mutta ei ehkä vedellä. Joo, mutta Primea taitaa tulla vielä. Primesta. Primea. Mullahan on euro 20 nytten. Euro ja 2, eikä 3 euroa. Niin, eikö sillä saa pari Primea? No mulla on euro 75, niin siellä on vielä. Kumpiksi sä vähintään yhden Primen ostettua? Tuolta K-City Marketissa, eli tuolta, niin eikö Lielahden Prismassa ollut joku 2 tai 2 euro vai 2 euroa ja oliko siinä 45 senttiä? Niin kyllä me saadaan ainakin. Niin, eli se oli kaikista halvin kauppa. Toi Lielahden sitten. Ei kun mulla on muuten 3 euroa 75, mä saan sillä Joo, mutta katsotaan sitten. No niin, bear. Mulla ei ole vaan vettä, joten... Bear. Otetaan... Nyt on tehty. Mä äsken vaan se sinne vettä. Vettä on yksi. Mitä nyt? En halua, että kaviot kastuvat. Mitä sanoisit, jos mentäisin vaan? Eikö sinua muu kiinnosta? Ei! Jos sä tietämistä ei just sulle, niin totta oikeesti. Eikö sun kiinnosta, että... Vaikka osuudan siitä bear. Siinä on oikeesti eri sana kuin brr. Niin. Bear. Ja vittu, valtavisi. Oikeesti. Sehes, onko puun sisällä tosiaan paras paikka varoittaa ukonilmalla? Ei, kun on taikaukkosen johdattin kuten minulla. Sisään vain. Stasi, kiitokset vieraanvaraisuudesta. Hatsen uusia rapnareittesko? Kuka sä oot? Minä olen iso rölli. Röllimetsästä. Mutta ne kutsuu mua nimellä Jölli. Kuka sinä Martolla? No mä oon Harry Potter mestari. Eihän velhoja tai kun... Äsken tuli semmonen juttu, että mä olisin kokeiltu vetää. Okei. Bear. Tuossa on joku Harry Potter. 2 minuuttia tai 30 jotain sekuntia. Otetaanko tää vikaksi klipiksi? Ei vaan, joo, vaihdetaan nyt klippiä ja leikataan tää. Otetaan se ylimmäinen sieltä. Oh, ei mitään vitsiä Bison Mafiaa. Bison Mafia. Tää täältä. Tää on lyhyt. Eiku, vai otetaanko tää? Tää on lyhyt. Onko se lyhyempi? No. Tälleen. Tuohon noin. Ja sitten bear. NYT. Mikä toi musiikkaa? Mitä noi apinat tekee? Tai en mä tiedä, onko ne apinoita, mutta No tai vitsi. niin. Sori, jos omistat sun. Okei. Toi oli vaan läppä. Joo, otetaan beariä ja sitten jatkuu tämä meidän. Nyt yritetään olla nauramatta.
Mutta no, eikö siinä lukenutkin 100% häviää? Joo. Joo, mutta otetaan tää on viimeinen. Tää on vielä yksi hauska, mutta tää on viimeinen hauska juttu. On B. Tuo on oikein mun mitään yritys tähän videoon. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Let's play a game. Here we are. Se sen takia lenti sinne, koska se katsoi sinne perälle, eikä se nähnyt minne se ajoin suijait. Se lenti, ota Berber. Tell me his name again. Christopher Robin. Way to crunches. That's what I love. Nestle Crunch. Hyi että. Poistettaa paikkaa. Mennäänkö pihalle? Joo. Näin on justiin. Mä roikis pysyt. Bear. Tän verran tuli se sylkyä siitä videosta. Niin. Tää on siis tosi paljon naupoton. Ja täällä on myös sylkeä. Meillä on beerit täällä. Beer. Pitäisikö näyttää vähän? Kattokaa nyt. Pitäis... Vettä. Water is here. Pitäisikö näyttää nopeasti? Ei pitäis. Ei. Eikö? Tuli. Tänne. Ei vielä. Siinä on ne naamat. Nyt mennään näille. Hei. Moi vaan. Mä oon Plonto. Mä oon OK Koila. Moi vaan.